Se on Marfintech, morjes ja tervetuloa peliperjantain pariin. Ja tällä kertaa pelataan Street Fighter 5 PlayStation 4. Ja mä tiedän, että mä tein tästä peliperjantai-videon, tai pelasin tätä peliperjantaissa jo aikaisemmin, silloin apot, kun tää peli julkaistiin. Mutta peliin on tullut jonkin verran päivityksiä sen jälkeen, ja niistä suurimpana nytten julkaistu sinemaattinen story mode, elikkä aikaisemmin pelissä oli vaan tää character story homma, jossa oli pari hassua fightia per hahmo, joten ajattelin, että nyt voisi tässä tällä videolla tsekata vähän tätä, millainen tää story mode on, ja luonnollisesti spoilereita luvassa tässä storyn alusta, että jos ei niitä halua nähdä, niin video kannattaa varmaan sulkea nyt, joten mennään kattoon. Act 1, Disaster. Devour. The soul wanders. I must devour. What in the hell are you? Devour. You have regained consciousness. It's a miracle. My name who's that? I have been asked to take care of you. Your nurse, so to speak. You had broken bones everywhere. At first, we thought you were already dead. Do you remember what happened to you? I remember. Bison. You shouldn't push yourself, Pete. You must save your strength. Mikä pikseliviiva tuo keskellä ruutua? Mä en itse asiassa tällä hetkellä tiedä näkyykö tuossa videossa, toivottavasti toi on mun televisiossa. No escape. Story mode alkaa Nashillä. Osaa kyllä Street Fighteria pelata alkuunkaan, mutta miksi en mä saanut heittoa tossa? Ainakaan ensimmäinen taistelu ei ollut kauhean vaikea, mutta mun hämää mikä toi. Mun on mentävä kattoo mitä tuo mun ruudussa. Mä aloitan jos noin kuolleita pikseleitä, niin mulla lähtee järki. No niin, pystyisinköhän mä jotenkin kattoo sen uudestaan sen. Mä painoin vahingossa skippi, tai painoin niin sanottua starttia siinä äsken, kun mä ajattelin, että se menisi pauselle, mutta ei se mennyt pauselle, vaan se skippas se. Ja toi tulee tästä pelistä pakko tulla. Se, mä mennään kattoin, niin se on myös tuolla
kun mulla näkyy tuo tietokoneella tää preview, niin se näkyy myös siellä onneksi. Se on onneksi, että se näkyy myös siellä se mun televisiossa on vika. Mutta! Sano sitten, että sitä cutscene ei näe enää uudestaan mistä. No, mä pelaan tän ensimmäisen uudestaan ja mä skippaan sen, mä leikkaan sen siihen asti, kun me jäätiin. I'll finish you! Most impressive. It seems you haven't forgotten your Air Force training. Ilmeisesti tuli skipattua aika paljonkin. I already told you. Oikeesti mikähän toi pikselipaska tossa on tossa? Not only that, I have valuable information. Tossa ruudun alhaalla vasemmalla puolella vähän keskeltä. Näkyy hyvin tossa hanskan kohdalla nyt. I'll take the piece he has. You are going to need it. Elikkä tää muistuttaa siis ilmeisesti hyvin paljon sitä, mikä aloitti toi Mortal Kombat Reboot 2011, vaikka koska se tuli se peli, niin siinä oli tämmönen todella sinemaattinen pitkä story mode, joten joka oli muuten pituutensa puolesta hivenen pettymys Mortal Kombat X:ssä taas. Se oli paljon parempi se story mode siinä Mortal Kombat 9 niin sanotusti. Nää 2011 rebootissa. Oli hyvä se story mode siinä. Tää on vähän samantyyppinen juttu. Ei ehkä ihan niin Hollywood craftatty, mutta oli huomattavasti paljon parempi kuin se pelkkä character story juttu, mikä tässä oli alun perin. Osaa kyllä Street Fighteria palata sitäkään vähän kuin jotakin muita tappelupelejä. Mä en ole ikinä niin kuin sisäistänyt sitä, miten Street Fighter-peli pelaa. Se varmaan opetella ihan senkin takia, että on hyviä pelejä, kun vähän opettelis. Sitten hommata ihan ensimmäisenä arcade-tikku, tappelutikku, koska se on vaan karu fakta, että tällä tämmöisellä ohjaimella, missä on vaan 4 face-nappia, niin Street Fighter-peli ei ole kauhean hyvä pelata. Ja sitten täytyy myöntää, että tämä pleikkarin D-padikään ei ole mikään maailman paras tähän Street Fighterin tapaan. Street Fighterissa tehdään samarin puoliympyröitä ja neljännesympyröitä, niin se tarvitsisi olla semmoinen Mega Drive Saturn-tyyppinen D-padi. Itse asiassa Saturn-ohjain olisi ideaali, jos haluaa pelata niin kuin varsinaisesti ohjaimella, mutta sen PS4 toimin saamiseksi niin vähän liikaa päävaivaa. Tietysti jos pelaisi PC:llä niin Saturn-ohjaimen saisi varmaan kohtuu helpostikin toimii. Kun viittis vaan ostaa sen taistelutikun, niin se ratkaisi sen ongelma kerta heitolla. Tuo jotenkin niin vammasta tehdä näitä liikkeitä jostain analogisista triggereistä. Muutenkin tältä shoulder-napeista. Look out! En mä nyt väitä, että incompetence on täysin ohjaimen vika, mutta kyllä se jotain vaikuttaa. Mennyt vähän tää ohi tää story tässä, mutta kai mä sitten editointivaiheessa katson mitä mä missä. Kumpi mä oon? Ja mä oon nyt Nekali. Ilmeisesti. Mä ikinä ennemmin koittanut tätä. Ja just sen verran mä koitin, että mä pelasin sen character storyn tällä, elikkä 3 erää jotain hyvin helppoja matseja. Tuntuu vaan just siihen, ettei tää häviä. Tää on turpa. Ettei tää varsinainen story modekaan nyt anna sitä
yksin pelikokemusta, mitä mä haluaisin, eli... Elikkä niin kuin paras kolmesta 1v1 matseja konetta vastaan. Hienot hiukset tuolla ekalilla. Tulee niinku stukka hyvin ja sitä rataa huomenna parturiin. Mikähän toi paska tosiaan tuo ruudussa on. Seuraava matsi alkaa, niin mä painan tonne pleikkarin tonne PS-nappiin, jos se vaikka häviää sitä. Se, jos siihen klitsas jotain pikseleitä siihen ruuduun. Boom. Do not let the Satsui no Hado take you over. The Dalsim on kyllä vähän vihaisen näköinen tässä pelissä. Se ilmeisesti hävisi siitä. Se hävisi siitä. Hieno homma. Mä en saa Dalsimilla pelata sitäkään vähän mitä jollain Ruulla tai Chun-Liillä. On niinku mitään hajua, että mitenkä tällä niinku pitäis pelata. Mä haluan nyt vaan voittaa. Potki sitä hengiltä. Saatana. Haverin jalat penii kuin kyrpä, saatana. What's that? Ilmeisesti tää Nekali nyt joku sortin pääpahis tässä pelissä. Mut se on kyllä hyvä, että tappelupeleihin on ruvennut tulee näitä tämmösiä puoliksi kunnollisia story-modeja arcade-moden lisäksi. Mutta nimenomaan arcade-moden lisäksi, joka puuttuu tästä pelistä edelleenkin. Mä en ymmärrä niinku how hard can it be tehdä tämmöseen tappelupeliin arcade-mode, jossa on tyylin 10 peräkkäistä taistelua yksi vastaan yksi paras kolmesta. How hard can it be? That is, when the world is in a time of great crisis. The world is in crisis. Todella toivon, että ne lisää sen tähän vielä joku päivä, että pääsee tääkin peli sitten parhaiten oikeuksiinsa meillekin, jotka ei välitä online-pelaamisesta ja on välttämättä kavereita koko ajan, mitä vastaan pelata sohvalla. Joka haluaa vaan nakutella arcade-moodia, menee kokeilla kaikkia juttuja konetta vastaan, niin myös meille pitäisi se suoda. Kumminkin kuuluu tappelupeliin, mutta tappelupelin yksi niinku checkboxi. Ja se totuushan on se, jos mä olisin tiennyt, että tässä ei oo arcade-moodia, niin mä en olisi ostanut tätä silloin julkaisussa. Mitä taas sopimme? Älä osta asioita sokkona. Mutta kun mä olin 100% varma, että se on Street Fighter-peli, totta kai siinä on arcade mode niin kuin aina ennenkin. Tää näköjään nykyään ei kannata olettaa yhtään mitään. Tällä voisi olla itse asiassa hauska pelata tällä Rasidilla, mutta rättipää hiakka ihmisellä en mä oikein, not my thing. Voi olla ihan cool gameplay, coolit liikkeet ja muuta. It's okay, you're free now. We will get out of here right after I take care of some business, young lady. You think you just saved me? What? Weren't you captured by those soldiers? Did it look like I was?
This seems complicated. Hey, little girl, have you seen this person? Bingo. Do you perhaps know where they are? Thank you. I don't get your situation, but let's escape together after this. Toi Fang kyllä semmonen vitu hihkuli, että... Mä se niinkun... Kun Street Fighterissa on ollut maailman sivun aika typerän näköisiä hahmoja, niin tää Fang on kyllä... Fang pääsee kyllä tyyliin top 5. Jos ei top 5 tyhmimmän näköiset Street Fighter-hahmot, niin top 10 ainakin. Even better. Oh, you arrived sooner than I expected. Kaadu kynnet, jatkalla. Ehkä vähän tota... Se on tietysti kiva, että on sinematikkia, mutta... Voisi olla vähän tota... Vähän enemmän, vähän tiheemmin noita... tappeluita ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että se voisi hyvin olla kaksi erää niin kuin maailman sivun tappelupajassa. Niin kuin esimerkiksi Mortal Kombatin Story Modessa. Vaikka se on tämmönen, se on rakenteeltaan samanlainen, että katsine ja sitten siitä tulee tappelu. Niin se on silti kaksi erää. Toisin kuin tässä. Okei, selvä. Kiss sitä päähän. Satana, häviän tän vittu. No en sentään. Mitä haju? Rämpytä nappia, saatana. Oho. Fang, whatever, niin yksi noista hahmoista, mitä niin kuin vapaaehtoisesti valitteet tuota hahmovalikosta kertaakaan koskaan ikinä. Eli toisin sanoen yksi niistä hahmoista, millä kerran aikaisemmin pelannut kolme erää, ja se oli se, kun mä palasin sen character story hommansa. Selvä. Mietin vaan, että kuinkahan pitkä tää Act 1 on ja ilmoittaako tää sitten, kun se Act 1 loppuu, että... Vai ette mä pelaa tätä koko hommaa tässä yhtäkkiä, mutta... Mutta jos tota... Tää rupee niinku oikein jatkuu, niin loputtomiin, niin sitten mä tota I call it ja laita homman pakettiin. Ja no maisema. Kuutamo. Siitä täytyy antaa tunnustusta Street Fighterille, että tää on yksi niistä tappelupeleistä vielä nykypäivänä, jos on hyvät musiikit. Toisin kuin esimerkiksi Mortal Kombat, vähän semmonen... Vähän sit olematonta se musiikki. But of
Mortal Kombatissakin oli Back in the Day hyvät musiikit. Toi on kyllä ällöttävä sika. Koominen haamo. Kans yksi niistä hahmoista meni niinku yhtään vapaaehtoisesti mieli pelata, mutta sillä on ihan kohtuu hyvä hahmo. Sillä on niinku hyvä hahmo. Sillä on niinku tonne iso köriläs, joka on tonne niinku vähän niinku vajukki tai missä osaa selittää oikein mitä mä tarkoitan. Niinku iso mies lapsi niin sanotusti. Legendaarinen Chunky. No, vieläkin katkera siitä. Ne nerfas ton R Mikan sen perses läpi. PC-versiossa se vissiin saisi modattua esiin, mutta Toi on pornohahmo, toi Laura. Siinä täytyy antaa Street Fighterille tunnustusta, että ja Capcomille, että niillä on munaa vielä tehdä naishahmoja, joilla on älyttömän isot tissit ja katsotaan ton Laura housujakin. Tai ylipäätään sen niinku R Mikan sitä normaalia pukua, niin mä en ymmärrä, miten se oli enää yhtään pahempi se läppäsy siihen perseelle, miksi se täytyy sensuroida. Niin kuin mä varmaan silloin mun edellisessäkin videossa aiheessa sanoin, niin ja niin kuin mä tein sitä muuten ihan oman videonsakin silloin joskus, silloin kun se tapahtui, niin kaikki nämä mainittamat videot löytyy kuvauksesta, linkit, sä haluat tsekata ne ulos, jos sit on nähnyt. Niin se, mitä niin paljon pahempaa siinä läppäisyssä siihen perseelle oli, mikä niinku tässä pelissä ei muuten niinku, jos siitä loukkaantuu, niin tässä pelissä on edelleenkin 1 200 000 asiaa, mistä loukkaantua edelleen. Niinku, että mä en ymmärrä sitä pointtia poistaa sitä. Mulla on mennyt vähän kyllä ohi tää story, mutta no, mä saan katsottua sen onneksi siinä videolta sitten, että mitä siinä tapahtuu. Joukopas testää pelaamasta uudestaankaan, mutta okei, se on varmaan yksi matsi. Seuraavan matsin jälkeen pistää homma pakettiin, ettei nyt sitten taas siitä tuu suotta mitään tunnin videota tässä. Ja välttämättä koko storia tässä spoilaile sitten. Tietysti ne ehkä niistä välittää niistä spoilereista, niin varmaan kattonut tähänkin asti, mutta toi oli aika hyvä. No niin, päästäänkö tappelee. Leipäjuusto, tu tappelee. Jos on kattonut prätkähiiriä muksinua. Huom, alkuperäisiä prätkähiiriä. Alkuperäistä Biker Mice from Mars-sarjaa. According to a report from our data processing department, a strong high altitude electromagnetic pulse is apparently went off above. Sikailee tuo vieläkin. Onks toi ipuki toi toinen? Näytti vähän siltä. It seems as though one of the seven has been detonated. Unfortunately, Red Spider Lily was affected and has shut down. I want a report tomorrow morning. Whoever did this better prepare. Se ei olisi haitannut, vaikka siinä olisi vähän alussuosikki vilahtanut.
recovering power. The black room went off over a wide area, damaging these seven parts of the city. As a result, we've lost all communications in those areas. This is a magnetic pulse caused by a high-altitude explosion. But who would have such advanced technology to cover this wide of a... Miten olis niinku gameplaytä välillä? Kyle. Maybe it's related to the missing hackers incident. Mr. Sonic Boom. You always show up with such perfect timing. It's almost scary. Your mission is to go to New York and determine if there is any connection to the missing hackers. Hyvä kauheita sikaniskoja nää äijät tässä pelissä. Generators coming on. Muutenkin pikkusen niinku tolleen epärealistisen. Muskeleita, muskelimaisia, jopa ne naiset. It's my pleasure. Chun-Li. Mun kaikkien aikojen lemppari Street Fighter -hahmo. Chun-Li. Jaha. Olisiko nyt matsi väliin mitä? Ei vittu, toi kyllä pelle. Yes, demonstration was a complete success. So, what happened to the other places? Hyvä katsine, missä toi Balrog vetäis tota fängiä niin lättyyn, että irtois päässä. I tell you that you have the attendance span of a 5-year-old. I already told you that the other control keys were stolen by that programmer. Ainut vaan, että näitä taitaa olla Balrogkin pahis. Ainakin mun mielestäni. Täytyy myöntää, että Balrog on ihan coolin näköinen tässä viitosessa. Mä en ikinä tykännyt siitä, mikä näköinen tuo Balrog on niinku Street Fighter -pelissä, mutta tässä se on ihan coolin näköinen. Toi VK on nyt täys hinttari saatan. I would say that's a huge disgrace. It's obvious who should be taking the blame for this. Mies, joka sanoo itseensä kauniiksi, ei voi olla kuin niitä poikia vittu oikeesti. Sillä ei nyt tulisi niitä poikia ja tyttöjä mitään vastaan, mutta niin kuin oikeesti. My generals are all killing each other? This is delicious entertainment. Oh! It seems Lord Bison's psycho power has become even more powerful. This proves the power of my PSA weapon. Sähän tulee kohta Metal Gear Solid-pelit mieleen tästä höpöttämisen määrästä ja gameplayn vähyydestä. No need to discuss the obvious. Now tell me the current status of the other device. Yes, Lord. Over here. Niin. Hei, mä haluan pelata tuolla Balrogilla. Toivottavasti se antaa mun pelata seuraavaksi Balrogilla. Mä en vaan tiedä sitä sitten, koska se on niin sanottu DLC-hahmo. Se pystyy avaamaan niillä fight pointseilla. Niin tota, antaako se pelata hahmoilla, mikä ei kuulu tähän vakiosta. Oh, please don't be like that. No niin, anna mun vetää sitä turpaa sitä Balrogilla vittu. Mä en yleensä tykkää niinku tämmöisissä perinteisissä tappelupeleissä pelkistä nyrkkeilyhahmoista, mutta Balrog on ihan jees. No ketä mä joudun hakkaa? Jaha, joku tommosen rivimobi. Noni. Tulee niinku lärvi rupee lätisee. Kyllä ihan siistin näkönen tää Balrog. Mä olen positiivisesti yllättynyt, kun esimerkiksi vaikka Kenin se default luukki tässä, niin se on nyt tyhmän näkönen verrattuna siihen, miltä Kenin kuulut näyttää Street Fighterissa. Onneksi sen saa sentään olla oikealla rahalla tai fight pointeilla avattua sen Kenin perinteisen luukin onneksi. Mutta mun mielestä se on vaan törkeetä, että
ne pyytää niistä asuista, mikä pystyy avaamaan niillä fight pointeilla 2 euroa. Mutta sitten taas niistä asuista, kuten niistä bikini-asuista noille joillekin naisille, niin 4 euroa. Ja niitä ei... Ja se, että niitä ei pysty avaamaan niillä fight pointilla. Mitä tapahtui sille, että ne lupas, että kaikki tämän pelin lisäsisältö on avattavissa pelaamalla? Että sun ei tarvitse tuhlata oikeeta rahaa mihinkään. Mitä sille tapahtui? Meidän asia on hirveästi tällä hetkellä pukuja, mitä ei pysty avaamaan muuta kuin ostamalla ne. Oikealla rahalla. Ja ne maksaa 4 euroa kappale. 4 euroa kappale. Niin, not worth it. Oikeesti. Ja sehän siinä justiin olisikin, kun sais pelata jotain arcade modea ja sais tota grindattua sitä, niitä fight mania, fight pisteitä, whatever. Niin tota, jos sentään hyvänen paljon mukavampaa yrittää taikoa niitä pisteitä jostain typerästä survival modista tai menemällä online tai jotain. Tota mä en tuu tekeen, koska tota, mä rupee vaan ärsyttää häviäminen. Ja tota, mulla ei oo aikaa tuhlata mun elämää, että mä opettelisin pelaa tätä niin hyvin, että pärjäis online ihmisiä vastaan. Ja se kun mä oon vähän kattonut YouTubesta, niin miten ihmiset on mieltä tästä pelistä nykyään, niin se online se toimi edelleen kunnolla. Elikkä jos sä otat matsiin jotain vastaan ja matsi kestää sen minuutin pari. Hyvässä lyykyssä vajaa 5 minuuttia, niin ei voi... Erittäin hyvässä lyykyssä saattaa kestää se, jos menee 3 erää, lähes kokonaan niin saattaa kestää se 5 minuuttia. Mutta niinku, ja sitten, mutta se... Sä pelaat pari minuuttia, ja sä odotat taas reilu 5 minuuttia, 5-10 minuuttia, että sä löydät vastustajan, niin... Tuo ei mistään kotosu. Aha. Mä olisin halunnut tulla kaidella pelata mieluummin. Joo. Mut siinä oli vähän Street Fighter 5 uutta story modea ja vähän mun mietteitä Street Fighter. Se oli tää pelin tämänhetkisestä tilasta. Se on parempi kuin tota se oli julkaisussa, mutta niin kauan tää peli ei ole mun mielestäni hyvä ja mä en suosittele tätä kellekään, paitsi niille, jotka haluaa vaan palata online. Niin kauan kuin tässä on perinteinen kunnon arcade-moodi, missä voi pelata 1v1 3 matseja. Tuo toi kämin persä, saatana oikeesti. Tää oli muuten jossain justiin, että jossain konferenssissa, jossain showssa joku oli vetänyt cosplayta kämistä, niin oli käsketty pistää housut jalkaan, kun joku koki sen loukkaavaksi, että siltä näkyy jalat ja persä. Okei, tietysti julkisella paikalla voi olla housut jalassa, mutta se on cosplayta. Niin. Mun mielestä niin tommoseen tapahtumaan, missä harrastetaan cosplayta videopelihahmoista ja muista, niin jos siellä meinaa loukkaantua paljaasta pinnasta, niin kannattaisi mennä välttämättä. Toi kävi on kyllä. Joo. Mutta tota... Tää mun piti, mulla joku juttu vielä, niin se. Jätä kommentteihin, jos tiedät, mikä se juttu on, koska mulla näkyy siellä, sieltä pystyy ostamaan niitä uusia pukuja. Niin siellä näkyy esimerkiksi niistä bikinipukuista vaan Karinille se puku. Mun mielestä se pitäisi olla Camille, Chun-Lille, Lauralle, Ärmikalle, ja jopa kaikille noille naishahmoille pitäisi olla se bikinipuku. Niin minkä takia siellä valikossa näkyy mulla ainakin vaan Laura. Laura kuin toi Karin. Että niinku... Miten ne saa avattua ne muut vai... Pukaileeks tää tai jotain. Okei, googlettamallakaan löytänyt mitään vastauksia asiaan. Hackers were coerced to build the black moons? Yes.
Now we must stop the moons from exploding in the other six cities. Take it easy. Oh yes, I need to ask something. This package. Well, graafisesti ihan sillain hyvän näköinen peli. Varsinkin toi tää valaistus, mikä tässä skenessä on ihan coolin näköinen toi. Varsinkin toi kämi ihan coolin näköinen tosta. It's the same. Kukahan tappelee ja ketä mä ohjaan, mutta kumminkin jätetään jättää tää video tähän heti kun tää katsina loppuu. Saisin hei anna mun pelata Kylella please. Ei mä oon näs. Noniin, mutta kuitenkin semmonen katsaus Street Fighter V:n story modeen, jotain parannuksia on tapahtunut, mutta ei mun mielestä vielä riittävästi siihen, että mä oikein tykkäisin tästä pelistä, mutta viitti kelata sitä suotta enempää, mä mainitin kaikki asiat, ne mun piti tossa aikaisemmin, joten seuraavaan kertaan, Matt Fintech out, morjes.